Isai! Oho, mä liukastuin. Tuli sitä... Niin kun mä pitää lyödä tällaisen sili. Voi, ja kun me ottaa tällainen... Tällainen... Niin, juttu. Ei jumala. Joo, tässä oli Paint-skenes teille, mitä mä oon yrittänyt tehdä. Mutta siinä on mennyt voi pari päivää aina. Siksi ei tullut videoita, koska mä oon keksinyt, ei tullut. Nyt tuli tänään taas video. Mutta mulla on sellainen asia. Koska on ollut konstan ideointiskaba. Ja te saatte lähettää mulle kommentteja, mitä mä tekisin konstasta. Ja niin.